Okei. Muutamia ajatuksia Blackwoodista ja tämän julkisen betan myötä, mitä mä testasin. Ei oikein pysty puhumaan liikaa pääjuonesta, mutta niin kuin näitä yleisiä havaintoja voin varmasti sanoa. Elder Scrolls Onlinein pelaajat on tottuneet joka vuosi saamaan kaksi lisäosaa, jotka liittyy toisiinsa. Niiden välissä on tullut sitten muutama luolasta. Ja Blackwood vähän niin kuin parastaa edellistä lisäosista tuttua kuvioa, eli tarjoaa juonipohjaisen kampanjan. Ja Blackwoodin alue itsessään niin on tuttu osittain Oblivionista, eli neljännessä pelissä niin, oltiin siellä etelässä, Leijaviin on sieltä tuttu, se on vähän isompi kaupunki tässä vaiheessa. Ja Zenimax itse asiassa, mitä ne teki, niin laajensi aluetta, eli siinä on kaksi kolmasosaa niiden itse kirjoittamaa aluetta, mistä ei ole oikeasti tiedetty hirveästi mitään. Oblivionista tuttuja luolastoja löytyy muutama kappale, ja tota noin, niin, lisäosan rakenne on aika tuttu. Eli on yksi pääjuoni ja useita sivujuonia eli, ja luolastoja, joita tutkia. Eli joka kylässä on vähän niin kuin ongelma, jossa pelaaja voi auttaa. Ja näiden sivutehtävien laatu vaihtelee. Osittain se on tosi hyvä. Siellä on muutama semmoinen niin kuin kämmi, että niin kuin hirviöitä näkyy kivenheiton päässä asunnoista ja niin kuin kyläläiset ei ole mukaan siitä tietoisia. Tämmöisiä hölmöjä juttuja. Pääasiassa on hyvin iso aluetta, vähän ehkä tyhjää tarkoituksella, mutta sitten muutamat paikat on vähän turhankin tiiviitä. Pääasiassa kuitenkin se tilankäyttö on aika hyvä. Siellä on myös mun lempparitehtävä. Eräs pienessä maalaiskylässä on kadonnut ihmisiä ja teatteriseuruetta syytetään sitä. Ja tästä lähtee itse asiassa ihan uskomaton mysteerivyyhti liikkeelle. Se on sikäli kiva, että siinä ei oikeastaan tarvitse tappaa ketään siinä tehtävässä, vaan se perustuu hyvin pitkälti mielenkiintoisen tarinan kerrontaan. Vanhoja hahmoja esitellään jonkin verran. Esimerkiksi tässä teatteriseurueessa on Alchemy, joka tunnetaan tuolta noin niin Somersetin lisäosasta. Ja sitten näitä perus ha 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 vitsejä, niin kuin aatelislainen nainen Clarisse Laurent. Ja tämän palvelija Stippons on taas tutkimassa raunioita, ja Stippons on taas tehnyt jotain. Ja tämä seikkailu on semmoista slapstickia alusta loppuun asti. Se on kevyttä ongelmanratkaisua, mutta siinä rääkätään Stipponsia ihan surutta. Se perustuu aika pitkälti siihen. Pääjuoni avautuu mukavan hitaasti. Ei oleta, että pelaaja on idiootti. Aika paljon tulee kertaamista, mutta niin myöskin niin kuin pelaaja saa itse, jos tietää paljon Elder Scrollsista, niin saa itsekin jo miettiä, että mitä hän on. Eli ei yritetä ihan kaikkea syöttää lusikalla, mikä on tosi, tosi kiva juttu. Kirjoituksen taso pyrkii siis olemaan tässä lisäosassa aika korkea. Ja vaikka se on selkeästi kirjoitettu monomyytin, eli sankarin vaelluksen tapaan, se on ollut selkeä mittatikku tässä näin, niin se ei lankea yhtä tyyperiin ratkaisuihin kuin esimerkiksi Greymoorin loppuratkaisu, mikä oli vähän hölmö. Uudet sivuhenkilöt on mielenkiintoisia. Näistä on myös selkeästi jaksettu kirjoittaa. Ja niin kuin lopultaistelun jälkeen saadaan myös palaute vähän samaan tyyliin kuin Elsevierissä oli eteläosassa. Eli niin kuin tuli selkeästi niin kuin mukava olo ja kaikki, jota sä oot auttanut, tulee juhliin ja näin edespäin. Pelimekaniikkaan puututaan tässä lisäosassa myös aika massiivisesti. Champion pointit muutettiin jo. Nyt katsotaan, että nerfataanko niitä. Ja sitten uutena asiana niin pelaaja voi värvätä mukaan yhden kumppanin. Näitä kumppaneita on tässä lisäosassa kaksi. Ja näissä on, näillä on tämmöinen perinteinen mitta-asteikko, että ne tykkää susta tai ei tykkää. Ja niillä on asioita, mitä haluaa tehdä, ja ne on ihan persoonallisia. Se mustahaltija muun muassa haluaisi tehdä sun kanssa alkoholia, että saa sitä niin kuin sitten pisteitä, jos näin tekee. Se ilmeisesti se ritari taas
aatelisritari ei tykkää varastamisesta. Ja nämä varustetaan eri varusteilla kuin mitä sä löydät maailmasta, eli niin kun se onnistuu luolastosta poimituilla esineillä ja pomotappeluista saatavilla varusteilla. Kumppanit myös kerää kokemusta ja taitoa. Nyt hyvänä kysymyksenä on se, että onko näistä nyt, kuinka paljon näistä on hyötyä näistä kumppaneista. Ja mä testasin luolastoa, pienitalossa hahmolla ensiksi tuli ongelmia, ja sitten mä otin kumppanin mukaan ja huomasin, että kyllä kumppaneista on hyötyä, mutta nämä esimerkiksi tankkaa kaikki pomohirviön antamat iskut, joka jälkeen niitä täytyy herätellä sitten henkiin niin kuin sielukiviä käyttämällä. Tai niitä täytyy jatkuvasti parantaa. Eli joo, ne osaa tankata, mutta ne on aika herkästi kuolemassa myös. Eli sinällään ne ei välttämättä ole hirveän suuri apu, mutta silloin kun ne on pystyssä, niin ne kyllä siis vastustaja jakaa mukavasti niin kuin huomiotaan sinun ja heidän välille. Tämä on myös syy, että minkä takia Zenimax pystyy tekemään vähän haastavampia luolastoja, kun he tietävät, että on tällainen niin kuin turvanukke kaveri, joka pystyy vähän jelppaamaan niitä pelaajia, jotka ei osaa paremmin pelata. Tietysti niitä kovia tyyppejä on aina, jotka sanoo, että steamrollasin kaiken yksin. Selvä, ymmärretään. Ja vaikeusasteesta ei voi tänne enempää tässä vaiheessa kertoa. Se on vielä public test serverillä. Yleensä se vaikeusaste on laskenut, kun se on tullut livelle. Joten niin kun, sitten nähdään, miten tämä loppujen lopuksi menee. Juoni jää tietysti lopussa cliffhangeriin. Tämä oli aika lailla arvattavissa, koska meille on tulossa niin kuin Deadlands-lisäosa sitten vähän myöhemmin, tuossa noin niin kuin loppuvuodesta. Eli päästään Oblivioniin tutkimaan, mihin jo annetaan kivoja näköikkunoita tässä lisäosassa. Se tarina menee yllättäen hyvin eeppiseksi. No sitten ihan tämmöinen kysymys, että onko tämä lisäosa kannattava hankinta? Ja mä sanoisin, että jos sä tykkäät hyvästä tarinasta ja kaipaat sitä optioa esoon, että sulla olisi tietokoneen ohjelma kaveri mukana, mikä nyt ehkä ottaisi osan niistä iskuista vastaan. Esimerkiksi yksin pelikuesteja pääsisi pelaamaan sen kanssa. Niin mikä ettei? Tämä on ihan mielenkiintoinen hankinta. Kuinka isoa hyötyä siitä on, ei välttämättä hirveätä, mutta se voi jollekin olla oikeasti niin kuin semmoinen tärkeä hankinta, jos ei halua niin kuin randomien kanssa pelata. Eson kirjoitus ja niin kuin tämä vaivannäkö, mitä näihin pistetään näihin lisäosiin, on tosi hyvällä tasolla. Eli siinä mielessä niin kuin mä odotan ihan mielenkiinnolla, mitä jouluksi saadaan aikaiseksi siihen, niin kun kyseessä on kuitenkin Oblivionia Deadlandsiin sijoitettava lisäosa. Eli jos tykkää tämän tyylisestä, niin ehdottomasti kannattaa hankkia ja näin edespäin niin pelata sitten vaikka porukalla. Uusia trailereita löytyy taas se yksi kappale, useampia luolastoja, mitä voi sitten niin kaverin kanssa pelata, jos siksiin tulee. Eli tällaisia kivoja, hyviä ajatuksia tähän mennessä on tullut. Eli tällainen lyhyt raportti tästä, toivottavasti en spoilaa ihan hirveästi, todennäköisesti tämä on ihan juuri sopiva määrä. Tällaista. You just ate a bullet tree sap. Whoa, gross. Are you all right? It was a joke. Aha. The fight metal. Okei, näin Argoniani pehmosteet tulee.